Oikein hyvää ja talvista sunnuntai-aamua. Taitaa olla 14. päivä marraskuuta ja kyllähän se vähän mieltä virkistää ja valaisee elämää, kun on pikkunen pakkanen ja lunta maassa. Pakkasta ei ole tosiaan kuin alle 1 aste. En tiedä, onko yöllä ollut, ei tullut katsottu, onko yöllä ollut kovempi, mutta oikein hyvää isänpäivää kaikille isille ja ukeille ja isäpuolille. Ja olen lähdössä nyt käymään äitini luona ja sitten samalla vien oma isäni haudalle kynttilän ja kukkasia. No niin, nyt on isänpäivä. Kukat tuotu ja kynttilän laitoin tuohon lyhtyyn ja joku oli tuonut jo aikaisemmin tuohon. Täytyy sanoa, niin kuin ortodoksit sanoo, että tuon ilmaisiin oikein hyvää isänpäivää.